Oppikon roihukoulutus oli laaja ja tuhti tietopaketti, mutta se oli jaettu hyvin eri osa-alueisiin. Koko tämä koulutuskokonaisuus oli tosi laaja. Se toki koostui näistä niin kuin luennoista, mitä pidettiin, mutta sitten sen lisäksi oli myös tämmöinen oppimisalusta, joka toimi erinomaisesti tässä yhteydessä. Oppiminen näistä teemoista oli itselle tosi silmiä avaavaa, auttoi paremmin hahmottamaan sitä, että miten me jokainen opitaan eri tavalla, hahmotetaan asioita eri tavalla, toimitaan eri tavalla. Ennen kaikkea tässä roihukoulutuksessa mä arvostin sitä, että tämä pohjautui tieteeseen ja faktoihin ja tutkimuksiin. Ja sitä kautta tuotiin paljon uutta tietoa myös meille, jotka ei olla oltu niin sisällä tai lähellä siinä, mitä tällainen neuroepätyypillisyys tarkoittaa. Ja pystyn kyllä suosittelemaan roihukoulutusta kaikille johtajille, esihenkilöille, ketkä haluaa itsensä kehittää, mutta myös meille HR-ammattilaisille ja oikeastaan ihan kaikille, ketkä on kiinnostunut tämän tyyppisistä asioista. Mä voin lämpimästi suositella tätä roihukoulutusta. Mä ehdottomasti suosittelen tätä koulutusta esihenkilöroolissa, tiiminvetäjäroolissa toimiville, mutta myös kaikille HR-tehtävissä toimiville henkilöille. Varmasti saat siitä itsellesi jotakin, minkä voit ottaa mukaan parempaan työelämään. Oppiko Akatemia.